No niin, ja tervetuloa uuteen Kerbal Space Program -jaksoon. Ja katsotaan, että pääseekö tämä avaruuteen. Kamera free, okei. Ja laitan tuo vielä tuolta päälle. Tää on nämä tankit, niin... No, tai siis nämä moottorit ja nämä tankit. Tää on vähän huono yhdistelmä tälleen, koska niin ne nää tankit painaa niin paljon, että niin taustalta kuuluu helikopteria, niin jee, siis tuolta ikkunan läpi, että me pääsisin paremmin avaruuteen, jos mulla olisi jotkut toiset tankit, koska ne on niin painavat, niin no joo, mut kyllä me tästä taijataan nyt päässä vissiin ihan hyvin, ja meillä on tää meidän huippuhieno tutkintasatelliitti täällä näin. Ja niin. Joo. Nyt ei enää niitä. Tai no voi kuulua jotain tausta, lentokone taustaa, niin kun olisi lentonäytös täällä, mutta nyt kun on jo maanantai, niin alkaa vissiin lähteä jonnekin muualle. Tässä 10 aikaa herään, kun ihan varmasti niinku kuulosti ihan, tai kun me heräsin, niin toki se vähän silleen, mutta et ihan kuulosti siltä, niin kuin olisi äänivalli rikkonut tosi jossain, kun semmonen paukaus vaan kuului, ja hirveä jyrinä, ja kuulosti ihan siltä ruotsalaiselta Gripeniltä. Kyllä mies syytä ruotsalaisia. Myös huonosta yöunista. Piti joskus 10:30 aikaa jo herätä, niin... Hui ai ai. No joo, kumiskin. Mä otan nyt vähän tätä tehoa, että noi jäähtyy ja täysille. No, ei sitten, ei oo pakko. Missä on kuu? Kuu, hei, missä on kuu? Kuu on tuolla. Miten me nähdä sitä? Tuolla. Menkään tätä vaan tarpeeksi ylöspäin. Okei, elikkä... R. RCS päälle. Ja nyt niin minä pystyn tälleen ohjailemaan näillä tämmöisillä jutuilla. Ja minä nyt yritän kääntää tätä vähän, mutta tämä nyt haluaa pyöriä. Nämä minun RCS:t on ehkä vähän ei järin viisaasti aseteltuna. en minä voi kääntää tätä minun rakettia. Hyvä. Toisinpäin. Pysäytän se pyöriminen. Kiitos. Disable. Jos se nytte. Noni. Ja me vaan yhden otan pois käytöstä, niin sitten. Kun on just tolle aseteltuna, että ne tykkää niinku pyörittää tätä. Ja. No. Nyt jos käännettäis tää niinku. Pysähy nytte. Pysähy. Me laitetaan ton SAS:n päälle. Että automatiikka pysäyttäisi tämän, mutta tää nyt ei näytä kovin pysähtyvältä. Kyllä se kohta. No hei, ei sitten. Manuaalisesti. Noin, pysäyttää pyöriminen. Ei kun toi tonne päin. Hei, tää muuten kääntää tätä ylöspäinkin. Niin. Nyt jos siihen pysähtyisit. Nyt se käy taas pyörimään. Kyltää tästä.
tästä. Mä nyt yritän kääntää tän niinku tonne kuuhun. Me muuten tipun. Ei kun en tipukka. No kohta me käyn tippumaan. Mä nyt yritän saada tän tonne kuuhun päin ja jatketaan sitten. Okei. Okay. Mulla on uusi alus tulossa. Me tein vähän muutoksia. Nyt tän pitäisi toimia. Tai noitten. Ja okei, meillä on ottanut sen näköä kaksi ja nytten tää tonne. Hei! Sun piti... No tällä mä nyt ei kuuhu ainakaan pääs. Miksi ei toi toiminut? Hei. Nonni, mites nytte? Noin. Ja noin. Noin. No toin. Okei. Okay. Ai niin joo, ne RCS:t vois laittaa päälle. Kokeillaanpa. Okei, okay, nytten nää... Nyt tää ei... ainakaan pyöri. Hyvä. Okei, okay, ja nyt mä... No, odotan, että tää pysähtyy. Tää no, oikeastaan... noin. Eiku noin. Tuotan, että automatiikka toimii. Toimin nyt. Ei voi olla noin vaikeeta. Oh, no ei sitten. Tää on vähän pyörinyt näköjään. Ei kun... Noin. Kun siis... vasemmalle on niinku alaspäin ja... No joo, niin kyllä te tajutte, ehkä toivottavasti. Okei, no niin, nytte. Tähätään vähän tonne kuun eteen. Nyt me ollaan oikeasti menossa vähän ylöspäin, mutta... No, me pitää kuitenkin päästä pois tästä maasta. Niin, no niin. Me ollaan nyt kuun eteen, eikä kuun taakse. Katsotaanpa. Jos tuntuu, että me ollaan menossa kuun taakse. Elikkä me pitäis ehkä vähän mennä tonne päin. Mut kun me kaasutetaan, niin... Voinko me katsoa, että tää ylikuumainen? Joo, ei. Niin me nähdään, että toi meidän apuapsis kasvaa ja nytten nollille. Noin. Nimittäin nähdään, että se on erittäin kaukana. Ehkä me mentäis tänne kuuen... No joo, tänne 6500 kilometrin päähän. Elikkä, sit otetaan täältä vähän time warpia. Joo, kuu lähtee karkuun. Ja... Sitten niin... Tästä näin hidastetaan. Mun ZS Target. Mä en muuta yhtään tiedä, miten tää niinku toimii tää targettisysteemi. Ku on nytten tuolla. SAS pois päältä. Mulla ei oo virtaa. Mulla on virtaa. Tää ei oo ensimmäinen kerta, kun tälleen tapahtuu. Et mie time warppaan, enkä taju, et kuinka aikaa siinä oikeesti kuluukaan ja... No, sit yhtäkkiä mulla onkin virta loppuu. Elikkä mulla ois pitänyt aktivoida nää aurinkopaneelit, niin mulla ois virtaa. Mutta ei, joten mun pitää taas kerran ampua tää uudestaan avaruuteen. Okei, nytten niin mie huomasin, kun mie laitoin sen muun targetiksi, niin tänne kun tulee tämmönen täppä, niin käännetäänpä tää sitä vasten. Ja me nyt ei nähä kuuta, koska kuu on nyt vähän niinku tuolla takana. Mutta, no, tän
pissiä pitäisi nyt niinku kuitenkin niinku, kun se on silleen, no, erittäin hyvin kaukana, niin se on tuolla vähän takana. Niin, et se vissiin niinku sit kuitenkin jossain vaiheessa niinku, no, päädytään vähän niinku samalle kiertoradalle. Okei, elikkä, no, käytän nää polttoaineet loppuun. Ollaan melko hyvässä vauhissa. Pam, pam, pam. No se vähän räjähti. No ei siinä tarvi välittää. Ja nyt niin, ottaa vähän vauhtia. Kiihytetään. Tää ei vissiin ylikuumene. Tää moottori, mikäli onkaan. Mikä tää on muuten? Tommonen. Ja katsotaan, että oikeesti minä nyt en tiedä, miten niin kuin me pitäisi lukea näitä juttuja. No, kuitenkin. Nyt eksytään tonne samalle kiertoradalle kuun kanssa. Ei. No, nyt meni vähän ohi. Meni vähän ohi. Nyt mä häivytään tuolta noin. No joo. Mä nyt täällä näin, täällä vauhilla surffailen eteenpäin. Ja nyt en niin mie teen silleen viisasti, että extend, ei kun extract. No joku semmonen. Niin nyt en niin, mulla on aurinkopaneelit. Auringonvaloa. Ja akut on täynnä. Okei, elikkä kun meillä on noin pois päältä, ja me voisin oikeasti myös ottaa ton RCS pois päältä, koska se nyt vaan kuluttaa turhaa tota polttoainetta, kun se nyt on puolellaan se tankki. Mitä väliä silloin, että mihin suuntaan meidän nokka osoittaa, kun me kuitenkin mennään samaan suuntaan. Ja nyt kaasutetaan. Rullataan täällä näin. Vähän time varppaillaan. Pitää vähän varovasti varppailla, ettei mennä ohi. Ja nytte. Käännetään niin kuin. Joo, koska siis meidän kohde on tuolla. Joo, me ollaan vähän niin kuin väärällä puolella maapalloa, mutta niin, no, tää kääntyy nyt hitaasti ilman tätä RCS-sääkin. No, käytetään, avutustetaan nyt vähän sillä. Tälleen hitaasti. Ja käännetään näin. Noin. Ja nytten niin, kun me otetaan ihan vähän kaasua, niin meidän nopeus hidastuu ja me nähdään, että meidän kiertorata muuttuu. Ja nyt me hidastetaan sen verran, että niin tää apoapsis. Mikä tää on? Joo, mä oon erittäin huono tässä, niin joo, tähän tälleen. Et nytten niin, se vaikuttaa siltä, että kun mä meen täältä näin, ja sit kun mä lähden tulee takaisin, niin kuukko on täällä, niin mä oon vähän niinku sen vaikutuksen, tai sen painovoiman vaikutuksessa. Elikkä rullataanpa, joo, tuolta se tulee. Se tulee, ja sitten se on niinku tässä jossain lähistöllä. Ja vissiin sen jälkeen me niinku, esimerkiksi niinku me ollaan tässä, ja sitten me ollaan sen vaikutuksella sen vähän aikaa, ja sitten me ollaan sit niinku tässä maan, tai siis Kerbinin kiertoradalla. Mut niinku oletetaan, että me ei vaikuteta itsekään meidän moottoreilla tähän asiaan mitenkään. Mutta me vaikutetaan. Elikkä tästä näin. Nyt me lähdettiin niinku tulemaan takaisinpäin.
tuolta tulee muun. Jos me törmätään siihen. No ei me törmätä. Toivottavasti. Toivottavasti. Okei. Okay. Eli nyt kun me ollaan tulos sitä kohti. Oikeastaan tehdään silleen, että okei, no sinne olisi nyt 44 minuuttia niin kuin oikein elämän aikaa. Nähdään, että se on melko lähellä. Käännetään tätä ja hidastetaan. Siis mien yhtään tiedä, mitä mä tekemässä. Mä vaan teen jotain. Ja toivon, että asiat onnistuu. Silleen me pelaan tätä peliä. Pitäisikö mä käyttää tätä targettia? Se vaikuttaa oikeastaan kyllä aika kivalta. Niin vähän, että se olisi kivemmassa paikassa. Joo. Noin. Ja vähän kaaluu, koska meillä ei ole hirveästi tota polttoa. No, siis meillä on tuolla toi, sit toi ihan pikkumoottori, mutta no, kuitenkin. Nytte. Onks me en. Jos me vähän muutan tätä, kaasutan. Hidastan tätä meidän nopeutta. No niin, me ei pysty varppaamatta aikaakaan. Nyt me oltais niinku tossa noin maankiertoradalla. Katsotaanpa. Eikö nyt me olla aika kaukaan kuusta? Me ollaan erittäin kaukana kuusta. Elikkä... mihin päivänä pitäisi niinku kääntää tätä tänne päin? Tänne. Ajetaan vähän aikaa tänne päin. Jarru. Joo, nytte. Nyt näyttäisi olevan paljon parempi. Et me ollaan tossa noin vähän aikaa, niinku, me käännyt aika paljon, mutta sitten kun... Nyt me ottais loppuun tästä polttoaine. Joo. Okei, elikkä... Hei hei. Ja nyt pärjää ilman siuta. Niin nytten... Mennään tänne. Ja... Nopeutetaan aikaa. Ja sit tossa noin, kun me ollaan täällä kuun, no, osittain niinku vähän kuun kiertoradalla, niin sitten hidastetaan. Jolloin me toivottavasti ehkä vähän niinku jäätäis siihen. Tai niinku tässä, joo, just tässä periapsiksessa. Joo, nyt kun me ollaan niinku sen kuun kiertoradalla, niin tässä periapsiksessa, niin hidastetaan. Me voisin ehkä oikeastaan... Voisin kääntää itteni oikeaan suuntaan. Miks mä oon liian saas päällä? Ja oon mä käynyt, kun tää on tälleen paljon pienempi tää raketti, tää on paljon köykäsempi, niin tää kääntyy ihan silleen no problems. Tuo on kyllä melkein tyhjä, mutta ai niin, mä pitää vielä aktivoida toi. Noin. Ja nyt te hidastetaan. Ja tää on erittäin tehoton moottori, mutta... No. Kyllä se riittää. Koska ei tää aluska ole kovin painava. Ja nyt te mie... Tässä näin vähän rummuttelen polviani ja odottelen. Ja yritys numero 5, 6, no joku semmonen. Elikkä tää peli on tämmönen, että jos et kerralla onnistu, yritä uudelleen, yritä kolmannen kerran, viiennen
Mieti, mikä meni pieleen. Yritä 20 kerran, kunnes se onnistuu. Kyllä mie saan tämän satelliitin tässä jaksossa vielä kuun kiertoradalla, mie lupaan sen. Elikkä tuolla nyt tippuu vain. Tai kun ne taas tippuu, no aikaisemmat tai noin alkumoottorit, nyt on tämmönen. Nyt meillä on täällä yksi tämmönen Atomic Rocket Motor, yksi tämmönen tankki. Sitten meillä on täällä vähän isompi tankki tälle pikkumoottorille, millä sit mie teen niitä hienosäätöä. Ja on muuten tämäkin sit ihan sama. Elikkä, no, jatketaanpas kohta, jos me pääsen nyt vissiin QNL yrityksellä tonne kuu kiertoradalle. No niin, olisiko nytte? Nytte. Tää on 10. kerta. Elikkä me olisi nyt niinku se kuu, tai no siis nyt se oikeesti niinku tuolla, mihdastan. Ja oikein erittäin hitaasti hidastetaan. Hitaasti hidastetaan, okei. Okay. Joo, nyt se taitaa onnistua. Nyt meillä on vielä toi yksi, tai se pienmoottori ja sen tankki täysin käyttämätön. Mutta tästä Atomic Rocket motorista alkaa ihan hetken kuluttua olla toi polttoaine loppu. Elikkä nyt odotan, että joo, siitä on niinku se käytännössä loppu. Okei, mutta tossa nyt olisi niinku toi kuu niinku kohta. Tai no, se on niin hämäävää, kun no, joo, jos mä nyt hidastan ja sitten nopeutetaan 50 kertaa, 1000 kertaa. Ja sitten niin, niin tuossa periapsiksessa. Jarru. Niin kun ihan vähän moottoria, nimittäin mulla on noin RCS pois päältä, joku unohti ne, tai RCS loppu, joku unohti ne päälle, kun laittoi Time Warpin päälle ja sit meni siinä. Elikkä noin. Tää nyt vähän hitaasti täällä ohjautuu, mutta kyllä se ohjautuu. Ja noin. Hidastetaan. Tää mun escape muuttuu koko ajan. Aikaisesti laita täysille. Tai no, ei laita täysille, koska toi käy sitten heiluu niin paljon. Elikkä jos taipuu koko ajan ja sitten niin, kun me hidastetaan tarpeeksi, niin oho, me ollaankin ton kiertoradalla. Joo. Elikkä okei, sit loppu polttoaine. Elikkä hei hei. Ja tämä päälle. Tämä erittäin pienitehoinen, mutta no, tarpeeksi. Pienitehoinen. Ja no joo, siinä kestää hetken aikaa tässä operaatiossa, elikkä jatketaanpas kohta sitten, kun me saan tämän valmiiksi. No oikeestaan, estimated burn 23 minuuttia. Jotenka, koska tää on niin pientehoinen tää moottori, mulla kestää joku aikaa hidastaa tätä tarpeeksi. Mut kyllä me pääsen nyt tähän kiertoradalle kuitenkin. Mutta niin, elikkä tän juttu voisi lopettaa tähän tän jakson. Mut mä voin tän kuitenkin aktivoida. Koska no, ei sitä mikään estä. Ja laitan nää antennitkin päälle ihan vaan siksi. Ja show map. Detection sound pois. Noin. Ja nyt se jotenkin niinku, minusta en tiedä miten toi toimii, mutta toi jotenkin niinku skannaa nyt tota planeettaa tai kuuta tässä tapauksessa. Ja niin, no sitten ensi jaksossa katsotaan, että löysinkö me mitään täältä. Mutta, niin, elikkä niin kuin aina, niin muista tykätä, kommentoida, subata, niin edelleen ja heippa.